Minä olen Emelina Papinniemi. Valmistuin keväällä leipurikondiittoriksi ja kirjoitin ylioppilaaksi. Olen vuoden 2015 taitajien taitaja. Ensin en halunnut ollakaan lähteä sinne, koska minusta tuntui, että minusta ei olisi siihen. Mutta sitten minun opettajat vähän aikaa suostutteli minua ja sitten se alkoi vaikuttaa ihan hauskalle. Ja tuli sellainen, että miksei lähtisi sit haastamaan itseensä ja koittamaan, että miten pärjää siellä painealla ja sellaisessa erilaisessa tilanteessa kuin normaalisti. Kilpaileminenhän on tosi sellainen opettava. Tai no, en tiedä kuinka paljon siinä kilpailutilanteessa itsessään oppii, mutta siellä tulee käyttöön ne kaikki koulussa opitut asiat. Pääsee käyttämään niitä tosi toimissa ja näkee vähän, että mitä on tarttunut mukaan sieltä koulusta sitten vuosien aikana. Mutta onhan se kilpaileminen aina haastavaa. Se painealla toimiminen oli välillä ihan hirveätä. Ja tuntuu, että mistä ei tule yhtään mitään, mutta hyvin siinä sitten kävi kuitenkin, varsinkin tänä vuonna. Sitten kun pääsee tekemään sitä työtä siinä kilpailutilanteessa, niin ei sitä enää huomaa niitä muita ihmisiä eikä niitä tuomareita, mitkä katsoo siinä selän takana ja kirjoittelee papereihin. Aika hyvin siinä pystyy sit keskittymään itsenäisesti siihen työhön ja antamaan kaikkensa. No itse asiassa mulla on tullut mittariin jo vissiin 12 000 kilometriä. Että on kyllä tullut tosiaankin ajettua aika paljon. Ja no, en tiedä, onko ihmiset silleen hirveästi kysellyt siitä autosta, mutta kaverit oli just ainakin totesi, että no aina näkee, missä emme nyt liikkuu sitten, kun on niin isot mainokset kylässä. No kesällä ei ole hirveän montaa ollut sellaista, ihan muutamia. Ja no nyt on syksyllä jonkun verran tulossa. Sitten pääsen esimerkiksi nyt, kun aletaan suunnittelemaan 2016 taitajakilpailuita, niin sinne sitten vähän niin kuin mukaan niihin juttuihin jo. Ja jotain sellaisia pieniä edustusjuttuja. Me sain silloin heti kilpailuiden jälkeen työtarjouksen ja otin sen työpaikan sitten vastaan ja nyt alkaa syyskuun alussa alkaa sitten Turussa MBakerillä työt ja suoritan samalla oppisopimuksen täällä Lappeenrannassa Saimaan ammattiopistossa kondiittori ammattitutkintoa ja käyn täällä sitten lähipäivinä vähän opiskelemassa ja sitten teen siellä viikot varmaan töitä. Lähinnä konditoria, tuotteita ja erikoiskakkuja ja tilauksia ja tällaista. No jollain tapaa joo, mutta onhan se aika jännittävääkin lähteä uudelle paikkakunnalle ja ihan tuntemattomaan yritykseen töihin. Eiköhän siihen totu aika äkkiä kuitenkin. Me on nyt perustamassa syksyllä myös sellaisen NY-yrityksen, tai no se alkaa oikeastaan olla jo aika valmis. Se on tällainen nuori yrittäjä, yritys ja koulu mahdollistaa niin kuin työtilojen käyttämisen niiden tuotteiden valmistukseen ja esimerkiksi raaka-ainetilaukset pystyy hoitamaan koulun kautta ja rupean nyt sitten sen NY-yrityksen kautta myymään jotain tuotteita ja koittamaan vähän tällaista yritystoimintaa. No, harjoittelukuviot ei ole vielä ihan selvänä, mutta jonkun verran työpaikka on todennäköisesti mahdollistamassa sitä harjoittelua, että töissä pystyy
jollain tapaa valmentautumaan sit sinne kilpailuihin. Ja sitten tietysti niitä lähipäiviä, mitä on täällä Lappeenrannasta, niin siellä yritetään myös tehdä jotain sellaista, mikä valmentaa sit sitä kilpailua kohti. Apua. En mä kerennyt ajatella hirveästi niin pitkälle. Ei sitä tiedä, mihin joutuu. Ei pidä olla niin selviä suunnitelmia, mutta olisihan ne MM-kilpailut hienot. Jos sinne pääsis edustamaan Suomea, niin se olisi ihan huippua kyllä. Mä en muista, missä vaiheessa yläastetta se tuli. Varmaan aika loppuvaiheessa just. Tuli sellainen ajatus, että olisi hirveän kiva olla kondiittori, että pääsisi tekemään käsillä kaikkea kaunista ja hyvänmakuista. Sitten selvitin sitä asiaa ja sitten Lappeenrannasta löytyi elintarvikeala ja päätin sitten hakea sinne. Mulla oli jossain vaiheessa, tuntui oikeastaan itsestäänselvyydeltä, että me menen lukioon. Mutta siinä vaiheessa, kun minä tajusin, että jos minä haluan kondiittoriksi, niin minun pitää hakea ammattikouluun. Ja sitten siinä vaiheessa tuntui hirveän loogiselle sit valita se lukio siihen rinnalle, kun se oli koko ajan ollut siellä takaraivossa niin kuin ajatuksissa jo. No, kaksoistutkinnon puolesta se oli välillä tosi raskastakin, kun ne päivät saattoi venyä tosi pitkiksi, mutta pääosin se oli oikein mukavaa. Ja tosi joustavasti onnistui just niin kuin lukio-opintojen ja sitten ammatillisten opintojen niin kuin se yhdistäminen. Et opettajat oli tosi joustavia ja se mahdollistui sitten sen. Meillä Saimaan ammattiopistossa oli järjestetty noi lukio-opinnot silleen, että ne perusaineet, eli äidinkieli, englanti, ruotsi ja matikka, niin niitä pystyy opiskelemaan ammattikoululla. Ja sitten jos haluaa jotain muita reaaliaineita esimerkiksi, niin ne käydään sitten iltalukiossa. Et silleen se on tosi hyvä, ettei kesken päivän tarvitse välttämättä lähteä hyppäämään mihinkään toiselle koululle. Ja niitä lukiotunteja, ne on järjestetty niin, että niitä on jaettu kahdelle päivälle viikossa. Eli kahden päivän viikossa on iltapäivät sitten sitä lukio-opiskelua. Ja sen puoleen se tuntui välillä vähän rankallekin, jos meni aamupäivästä jo 8 aikaa. Aamulla alkoi työsalitunnit ja sitten koko päivän ahkeroi siellä ja sitten iltapäivästä oli vielä 3 tai 4 tuntia niitä lukio-opintoja. Niin sitten alkoi jo vähän iltapäivästä väsyttää, mutta ja sitten itselläni oli vielä se, kun me kuli Imatra ja Lappeenrantan väliin silloin alkuaikoin varsinkin bussilla, niin vielä niiden lukiotuntien jälkeen saattoi tunti mennä siihen matkustamiseen, niin sitten kun pääsi kotiin, niin ei oikein jaksanut enää tehdä muuta kuin nukkuu, mutta siinä se meni. Työssäoppimisjaksot oli semmosia aika huippukokemuksia. Ne opetti tosi paljon ja se oli kiva päästä näkemään sitä työelämää oikeasti, koska onhan se aika erilaista kuin se työ siellä työsalissa. Ja minulle ehkä mieleenpainuvin oli, kun minä olin Helsingistä Kluuvikadun Fazerilla 7 viikkoa töissä. Ja se oli kyllä ihan mahtava kokemus, että kannustan myös lähteä muille paikkakunnille, jos on vaan siihen mahdollisuus. Loppujen lopuksi parasta oli varmaan just toi kilpailutoiminta, kun siihen hurahti sit aika kovasti mukaan kuitenkin. Se haastoi ja antoi erilaisia näkökulmia sille opiskelulle, niin se innosti lisää.